Oppitunti 1. Vihreän kodin muodonmuutokset. Mitä viherrakentamisen muutoksia olet tehnyt kotiisi? Aloitin yksinkertaisilla energiansäästötoimenpiteillä. Millä säädöllä aloitit ensin? Vaihdoin hehkulamput LED-lamppuihin. Pienensikö se sähkölaskujasi? Se laski kulutusta huomattavasti joka kuukausi. Mitä tapahtui valaistuksen uudistamisen jälkeen? Paransin ovien ja ikkunoiden eristystä. Tiivistitkö vedot ja lisäsitkö tiivisteitä? Tein niin, ja sisäviihtyvyys parani välittömästi. Oletko päivittänyt lämmitysjärjestelmääsi? Asensin ohjelmoitavan termostaatin. Säästääkö se energiaa aikatauluttamalla lämpötiloja? Se vähentää tarpeetonta lämmitys- ja jäähdytysaikaa. Oletko harkinnut uusiutuvia energialähteitä? Kyllä, konsultoin katolle asennettavien aurinkopaneelien suhteen. Asensitko vihdoin aurinkopaneelit? Asensin vaatimattoman järjestelmän kattamaan päiväkäytön. Tarvittiinko paneeleille lupia tai tarkastuksia? Ne vaativat luvat ja ammattimaisen asennuksen. Kuinka kauan kestää, ennen kuin järjestelmä maksaa itsensä takaisin? Takaisinmaksuaikataulu vaihtelee, mutta säästöt alkoivat nopeasti. Oletko muuttanut vedenkäyttötottumuksiasi? Asensin matalavirtauksiset suihkupäät ja hanat. Oletko säätänyt myös WC:n huuhtelujärjestelmiä? Vaihdoin vanhat WC-istuimet kaksoishuuhtelulla varustettuihin malleihin. Keräätkö sadevettä puutarhanhoitoa varten? Asensin sadevesitynnyrin keräämään katolta valuvat vedet. Miten käytät kerättyä vettä? Käytän sitä kasvien kasteluun ja ulkoalueiden siivoamiseen. Oletko vaihtanut kestäviin puhdistusaineisiin? Vaihdoin voimakkaat kemikaalit biohajoaviin puhdistusaineisiin. Teitkö joskus itse puhdistusaineita? Teen yksinkertaisia etikka- ja ruokasoodaliuoksia. Miten sinä lähestyt jätteen vähentämistä kotona? Olen luonut selkeän kierrätys- ja kompostointijärjestelmän. Kompostoitko keittiöjätteet sisällä vai ulkona? Kompostoin ulkokompostiastiassa ja käytän pientä sisäkompostikerääjää. Vähensikö kompostointi jätteen määrää? Se vähensi kaatopaikkajätettä ja paransi puutarhamultaa. Oletko muuttanut ostotottumuksiasi? Suosin kestokulutushyödykkeitä ja ostan niitä harvemmin. Ostatko käytettyjä vai kunnostettuja tavaroita? Valitsen usein käytettyjä huonekaluja ja kodinkoneita laadukkaiksi. Miten arvioit laitteiden energiatehokkuutta? Tarkistan energiamerkinnät ja vertailen pitkän aikavälin käyttökustannuksia. Vaihdoitko vanhan jääkaapin tai pesukoneen? Vaihdoin vanhan jääkaapin tehokkaampaan malliin. Oletko muuttanut myös pyykin pesukäytäntöjä? Pesen täysiä koneellisia kylmällä vedellä ja kuivaan mahdollisuuksien mukaan itsekseni. Oletko muuttanut ruoanlaittotottumuksiasi kestävän kehityksen mukaisesti? Käytän tehokkuuden vuoksi painekattilaa ja induktioliesitasoa. Suunnitteletko ateriat niin, että ruokahävikki vähenee? Suunnittelen viikoittaiset ruokalistat ja pakastan ylijäämäateriat. Oletko kasvattanut kotona mitään ruokaa? Hoidan kasvimaata ja yrttiviljelmiä.
Toimivatko ruukkupuutarhat hyvin pienissä tiloissa? Ne sopivat erinomaisesti parvekkeille ja pienille pihoille. Muutitko maisemointia kestävämmäksi? Istutin kotoperäisiä lajeja, jotka vaativat vähemmän vettä ja hoitoa. Tukevatko alkuperäiskasvit paikallista luontoa? Ne houkuttelevat pölyttäjiä ja parantavat luonnon monimuotoisuutta. Oletko muokannut kattoasi tai pintojasi lämmön vähentämiseksi? Maalasin katon heijastavalla värillä ja lisäsin varjoa antavia puita. Vähentävätkö varjoa antavat puut jäähdytyksen tarvetta kesällä? Ne alentavat sisälämpötilaa ja vähentävät ilmastointilaitteen käyttöä. Oletko parantanut ilmanvaihtoa sisäilman laadun parantamiseksi? Asensin energian talteenottolaitteet tärkeille alueille. Vaihtavatko nuo järjestelmät vanhentunutta ilmaa ja säästävätkö energiaa? Ne säilyttävät lämmön ja tuovat samalla tehokkaasti sisään raitista ilmaa. Vaihdoitko lattiamateriaalisi tai muutitko niitä kestävyyden vuoksi? Valitsin kierrätyspuuta ja vähän VOC-pitoisia pintakäsittelyjä. Parantavatko vähähaihtuvien orgaanisten yhdisteiden pitoisuudet omaavat materiaalit sisätilojen terveyttä? Ne vähentävät kemikaalialtistusta ja parantavat mukavuutta. Oletko päivittänyt ikkunat kaksinkertaisiin vai kolminkertaisiin laseihin? Asensin vanhoihin huoneisiin kaksinkertaiset ikkunat. Vaikuttiko se lämmitykseen ja melun vaimennukseen? Se paransi lämmön eristysominaisuuksia ja vähensi katumelua. Oletko lisännyt kodin älylaitteita energian säästämiseksi? Käytän älykkäitä pistorasioita ja energiankulutuksen seurantajärjestelmiä. Seuraatteko energiankulutusta reaaliajassa? Tarkkailen käyttäytymistäni ja muutan sitä sen mukaisesti. Miten lähestyitte valaistuksen säätöä tehokkuuden parantamiseksi? Asensin liiketunnistimet harvoin käytettyihin huoneisiin. Vähentävätkö ajastimet ja anturit sähkönkulutusta? Ne estävät valojen jäämisen päälle vahingossa. Oletko säätänyt katon vedenpoistoa kestävän kehityksen mukaisesti? Lisäsin läpäisevää päällystettä ja biovalleja valuntojen hallitsemiseksi. Vähentävätkö läpäisevät pinnat tulvariskiä? Ne mahdollistavat veden imeytymisen ja vähentävät viemäreiden kuormitusta. Oletko tutkinut vihreää rahoitusta remontteihin? Tutkin kannustimia ja matalakorkoisia ohjelmia tehokkuusjäljityksiin. Saitko mitään verohyvityksiä tai alennuksia? Olin oikeutettu paikallisiin alennuksiin eristyksestä ja aurinkopaneelien asennuksesta. Miten valitsitte urakoitsijat vihreisiin projekteihin? Tarkistin kokemuksen, sertifikaatit ja asiakassuositukset. Otitko perheenjäseniä mukaan kestäviin rutiineihin? Opetin kotona kaikille yksinkertaisia arkirutiineja. Miten ylläpidät motivaatiota vihreisiin käytäntöihin? Asetan mitattavia tavoitteita ja juhlin niiden saavuttamista. Mittaatteko muutosten ympäristövaikutuksia? Seuraan energia- ja vesilaskuja ja arvioin hiilidioksidipäästöjen vähennyksiä. Oletko kohdannut vastustusta naapureilta tai perheenjäseniltä muutoksista? Jotkut vastustivat alkukustannuksia, mutta säästöt ja hyödyt vakuuttivat heidät. Herättivätkö mitkään muutokset kiistoja yhteisössäsi? Näkyvistä aurinkopaneeleista ja alkuperäiskasvien estetiikasta syntyi keskustelua. Miten käsittelitte yhteisön huolenaiheita? Jaoin dataa, isännöin tiedotustilaisuuksia ja kutsuin keskusteluun.
Kannatatko laajempaa naapuruston kestävyyttä? Järjestän työpajoja ja tuen yhteisöpuutarhoja. Oletko ottanut kiertotalouden periaatteet käyttöön kotona? Käytän esineitä uudelleen, korjaan vaatteita ja harjoitan tietoista kuluttamista. Käytätkö jakamistaloutta harvoin käytettyihin työkaluihin? Lainaan työkaluja paikallisesta kirjastosta. Miten hoidit ulkotilojen valaistuksen kestävästi? Asensin aurinkokennolla toimivat puutarhavalot ja liiketunnistimella varustetut turvavalot. Tarjoavatko aurinkovalot riittävän valaistuksen turvallisuuden takaamiseksi? Ne sopivat tehokkaasti polkujen ja tunnelmavalaistuksen luomiseen. Oletteko ottaneet käyttöön sähköauton latausaseman kotona? Asensin Level 2 laturin tukemaan tulevaisuuden sähköautoa. Edellyttääkö kodin lataus sähköjärjestelmän päivittämistä? Sähköasentaja tarvitsi varmistaakseen turvallisen kapasiteetin ja johdotuksen. Seuraatteko ostamienne tuotteiden elinkaarivaikutuksia? Otan huomioon kestävyyden, korjattavuuden ja elinkaaren lopun vaihtoehdot. Oletko valinnut modulaarisia huonekaluja käyttöön pidentämiseksi? Pidän modulaarisista ja helposti korjattavista rakenteista. Miten kerrotte vieraille vihreistä kodin käytännöistänne? Selitän yksinkertaiset rutiinit ja kutsun osallistumaan kunnioittavasti. Reagoivatko vieraat koskaan negatiivisesti muutoksiin, kuten kompostointiin? Aluksi jotkut ovat epävarmoja, mutta usein he arvostavat hyötyjä. Oletko vähentänyt kertakäyttöisten muovien käyttöä kotona? Luovuin kertakäyttöisistä aterimista, lautasista ja noutoruokarasioista. Oletko siirtynyt uudelleen käytettäviin ruokasäilytysratkaisuihin? Käytän lasipurkkeja, mehiläisvahakääreitä ja ruostumattomasta teräksestä valmistettuja säilytysastioita. Harjoitatko tietoista energiankäyttöä ruuhka-aikoina? Siirrän raskaan kodinkoneiden käytön ruuhka-aikojen ulkopuolelle aina kun mahdollista. Oletko ollut yhteydessä paikallisiin päättäjiin kestävän kehityksen edistämiseksi? Osallistuin valtuuston kokouksiin tukeakseni vihreitä kannustimia. Suunnitteletko tulevaisuudessa lisää ympäristöystävällisiä parannuksia? Aion laajentaa aurinkopaneelien kapasiteettia ja parantaa eristystä entisestään. Mikä on paras vinkkisi kodin omistajille, jotka haluavat elää ympäristöystävällisesti? Aloita pienillä, kohtuuhintaisilla muutoksilla ja mittaa niiden vaikutusta. Arvostan kokonaisvaltaista lähestymistapaasi ja aloitan omat vihreät päivitykseni tässä kuussa. Oppitunti 2. Vaikuttajien luottamus ja digitaalinen tarkastelu. Miten päätät, mihin vaikuttajiin luotat? Aloitan sponsorointien läpinäkyvällä julkistamisella. Luotatko vaikuttajiin, jotka piilottavat maksetut kumppanuudet? Luotan harvoin vaikuttajiin, jotka peittelevät kaupallisia yhteyksiä. Mitä kriteeriä käytät seuraavaksi? Tarkastelen heidän asiantuntemustaan ja taustaansa aiheen kannalta relevanttia. Miten vahvistat vaaditut tunnistetiedot? Etsin linkkejä instituutioihin, julkaisuihin ja todennettavissa oleviin profiileihin. Arvostatko pitkäaikaisia seurantatuloksia? Kyllä, tasainen laatu ajan myötä lisää uskottavuutta. Miten arvioit sisällön paikkansapitävyyttä? Tarkistan heidän väitteensä ensisijaisista lähteistä ja luotettavista julkaisuista. Otatteko huomioon sitoutumismittareita, kuten seuraajien määrän? Suhtaudun niihin varoen, koska lukuja voidaan manipuloida.
Miten manipuloidut mittarit havaitaan? Etsin äkillisiä piikkejä, heikkoa kommenttien laatua ja bottien kaltaisia kaavoja. Luetko kommentteja arvioidaksesi yleisön reaktioita? Luen kommentteja ymmärtääkseni, miten yhteisö niihin reagoi. Voivatko kommentit antaa harhaanjohtavia tietoja uskottavuudesta? Ne voivat, koska kaikukammioita ja koordinoitua ylistystä on olemassa. Pidätkö enemmän vaikuttajista, jotka mainitsevat lähteet? Pidän parempana niitä, jotka tarjoavat linkkejä, tutkimuksia tai dokumentaatiota. Kuinka tärkeitä sävy ja nöyryys ovat niiden sisällössä? Nöyryys ja avoimuus korjaussignaalin eheyttä kohtaan. Seuraatko vaikuttajia, jotka vaihtavat usein kantojaan? Arvostan perusteltuja päivityksiä, mutta en luota käänteiseen vaikutusvallan tavoitteluun. Miten arvioit heidän kaupallisia suosituksiaan? Arvioin, ovatko suositukset linjassa niiden ilmoitettujen arvojen kanssa. Onko linjaus aina hyvä merkki? Se voi olla, mutta pelkkä yhdenmukaisuus ei todista rehellisyyttä. Miten käsittelet vahvoja poliittisia näkemyksiä omaavia vaikuttajia? Erotan heidän puolustamisensa tosiasioista ja tarkistan molemmat. Tarkistatteko eturistiriitoja sponsoroinnin lisäksi? Tarkistan liikesuhteet, hallitusjäsenyydet ja yhteistyökumppanisuhteet. Käytättekö riippumattomia faktantarkistuksia vaikuttajien väitteiden varalta? Käytän faktantarkistussivustoja ja alkuperäisiä tietoja, kun niitä on saatavilla. Miten kohtelet vaikuttajia, jotka yksinkertaistavat monimutkaisia asioita liikaa? Olen edelleen skeptinen ja etsin syvällisempää analyysiä muualta. Luotatko vaikuttajiin, jotka myöntävät epävarmuuden? Luotan heihin enemmän, koska he välttävät väärää varmuutta. Miten reagoit vaikuttajiin, jotka hyökkäävät kriitikoita ankarasti vastaan? Aggressiivinen ja vihamielinen suhtautuminen kriitikkoihin heikentää uskottavuutta. Suositko vaikuttajia, jotka ovat asiantuntijoiden kanssa tekemisissä kunnioittavasti? Kyllä, kunnioittava vuoropuhelu asiantuntijoiden kanssa on myönteinen merkki. Miten erotat aidot niche-asiantuntijat itseään julistavista asiantuntijoista? Etsin vertaisten tunnustusta, julkaisuja ja yhteisön kunnioitusta. Otatko huomioon sisällön tuotannon laadun? Tuotannon laatu on tärkeää, mutta se ei ole ainoa totuuden mittari. Miten vertaat viihdearvoa tiedon arvoon? Erotan viihteen tosiasioihin perustuvasta luotettavuudesta ja luokittelen ne sen mukaisesti. Seuraatko vaikuttajia, jotka korjaavat virheitään julkisesti? Ihailen niitä, jotka korjaavat virheet avoimesti ja selittävät muutokset. Miten arvioit vaikuttajien sponsoroimia tuotteita? Luen riippumattomia arvosteluja ja tarkistan objektiivisten testien tulokset. Etkö luota vaikuttajiin, jotka mainostavat useita toisiinsa liittymättömiä tuotteita? Liiallinen sijoitusten hajauttaminen herättää epäilyksiä. Miten arvioit kulttuurisensitiivisyyttä vaikuttajasisällössä? Tarkkailen, konsultoivatko he asianomaisia yhteisöjä ja osoittavatko he kunnioitusta. Arvioitteko vaikuttajia verkostojensa monimuotoisuuden ja osallisuuden kannalta? Huomaan, vahvistavatko ne monimuotoisia ääniä ja näkökulmia. Miten todennat terveyteen ja lääkkeisiin liittyviä väitteitä? Konsultoin lääketieteellisiä julkaisuja, virallisia terveysvirastoja ja laillistettuja ammattilaisia. Vältätkö vaikuttajia, jotka antavat dramaattisia lääketieteellisiä lupauksia?
Vältän kaikkia, jotka lupaavat ihmelääkkeitä tai taattuja tuloksia. Miten käsittelet vaikuttajia, jotka käyttävät pelkoa tai raivoa saadakseen mielipiteitä? Olen varovainen, koska sensaatiohakuisuus usein uhraa vivahteet. Pidätkö mieluummin vaikuttajista, jotka tarjoavat tasapainoisia hyviä ja huonoja puolia? Tasapainoiset esitykset kertovat harkitusta analyysistä. Miten tarkistat deepfake- tai editoitujen videoiden varalta? Analysoin epäjohdonmukaisuuksia, tarkistan alkuperäiset lataukset ja käytän vahvistustyökaluja. Otatko huomioon alustan käytännöt luottaessasi vaikuttajiin? Alustan valvonnalla voi olla merkitystä, mutta se ei ole lopullista. Miten suhtaudut vaikuttajien alustojen väliseen käyttäytymiseen? Tarkastelen kanavien välistä yhdenmukaisuutta aitouden varmistamiseksi. Seuraatteko, osallistuvatko vaikuttajat yhteisöpalveluun tai aktivismiin? Arvostan konkreettisia tekoja, jotka vastaavat heidän ilmoitettuja arvojaan. Miten reagoit vaikuttajiin, joilla on oikeudellisia kiistoja? Tarkistan oikeudenkäyntiasiakirjoja, oikeudellisia ratkaisuja ja uskottavaa raportointia. Seuraatko tutkivaa journalismia vaikuttajista? Seuraan perusteellisia tutkimuksia paljastaakseni piileviä kaavoja. Miten päätät lopettaa vaikuttajan seuraamisen? Lopetan seuraamisen, kun todisteet osoittavat petosta, hyväksikäyttöä tai haitallista käyttäytymistä. Käytättekö työkaluja paljastamaton sponsoroidun sisällön havaitsemiseen? Käytän selainlaajennuksia ja tarkistan rekisteröintitietokannat aina kun mahdollista. Miten opetat oppijoita eläinlääkäreiden työhön vaikuttajien kanssa? Tarjoan tarkistuslistoja, esimerkkejä ja käytännön harjoituksia väitteiden todentamiseen. Kannustatko skeptisyyttä ilman kyynisyyttä? Kyllä, terve skeptisyys esittää kysymyksiä samalla kun se pysyy avoimena todisteille. Miten vertaat karismaa sisältöön? Karisma herättää huomiota, mutta sisältö ylläpitää luottamusta. Otatko huomioon vaikuttajan taloudellisen mallin? Arvioin, voisivatko tulokannustimet vääristää sisältöä. Miten vertaat mikrovaikuttajia julkkiksiin? Mikrovaikuttajat saattavat tarjota luottamusta tiettyyn markkinarakoon, mutta vaativat samanlaista tarkastelua. Seuraatko vaikuttajia, jotka tekevät yhteistyötä asiantuntijoiden kanssa? Yhteistyö pätevien asiantuntijoiden kanssa lisää uskottavuutta. Miten tarkistatte käännökset tai muun kuin englanninkielisen sisällön? Käytän luotettavia kääntäjiä ja kulttuurien välisiä asiantuntijoita. Tarkkailetko manipuloivia emotionaalisia vetoomuksia? Arvostelen tunnemanipulaatiota ja etsin sille faktapohjaista tukea. Miten erotat satiirin disinformaatiosta? Tarkistan kontekstin, vastuuvapauslausekkeet ja kustantajan maineen. Suositteletko joukkoseurannan lopettamista skandaalin jälkeen? Arvioin jokaisen tapauksen ja toimin uskottavan näytön perusteella. Miten kannustatte alustoja parantamaan läpinäkyvyyttä? Kannatan selkeämpiä tiedonantoja ja riippumattomia tarkastuksia koskevia toimintaperiaatteita. Otatko koskaan yhteyttä vaikuttajaan huolenaiheistasi? Teenkin niin joskus, esitän kohteliaasti todisteita ja pyydän selvennystä. Miten reagoit, kun vaikuttaja vaihtaa asemaansa eettisesti? Suhtaudun myönteisesti perusteltuun evoluutioon ja tarkastelen motiiveja. Uskotko, että vaikuttajilla voi olla positiivinen vaikutus julkiseen keskusteluun?
Ne voivat olla vaikutusvaltaisia hyvään suuntaan, kun ne ovat vastuullisia ja perustuvat näyttöön. Mitä käytännön sääntöä suosittelet kaikille? Tarkista väitteet, vaadi niiden selvittämistä ja priorisoi riippumatonta näyttöä. Noudatan tuota sääntöä ja edistän vaikuttajien huolellista arviointia. Oppitunti 3. Unohtumaton matka. Mikä oli mieleenpainuvin matkakokemuksesi? Se oli matka 3 maan halki 1 kuukauden aikana. Missä maissa kävit tuolla matkalla? Kävin Portugalissa, Marokossa ja Espanjassa. Miten suunnittelit noin kunnianhimoisen matkasuunnitelman? Tutkin reittejä, vuoden aikoja ja kulttuurikohteita huolellisesti. Matkustitko yksin vai seuralaisten kanssa? Matkustin enimmäkseen yksin ja tapasin matkan varrella paikallisia. Miksi valitsit yksin matkan tälle matkalle? Yksin matkustaminen tarjosi vapautta ja syvällistä henkilökohtaista pohdintaa. Miten selviydyit kielimuurien kanssa? Opin avainsanoja ja käytin kohteliaita eleitä. Avasiko tuo lähestymistapa uusia kokemuksia? Se johti kutsuihin perheen yhteisille aterioille ja aitoihin keskusteluihin. Mikä hetki Portugalissa erottuu mieleen? Auringonnousukävely Atlantin meren yllä kallioita pitkin. Miten tuo auringonnousu vaikutti sinuun? Valo muutti näkökulmaani ja tuntui uudistukselta. Mitä muistoja vaalit Marokosta? Yö aavikkoleirissä loputtoman tähtikentän alla. Opettiko hiljaisuus aavikolla sinulle mitään? Hiljaisuus paljasti, kuinka pienistä huolista tulee etäisiä laajoissa tiloissa. Millaista oli vuorovaikutus marokkolaisten isäntien kanssa? He olivat lämpimiä, anteliaita ja ylpeitä perinteistään. Mitä opit paikallisesta ruokakulttuurista? Mausteet yhdistävät historian ja tarinan jokaisessa jaetussa ruokalajissa. Mikä kokemus määritteli aikaasi Espanjassa? Spontaani flamenco-esitys vanhassa kaupunginosassa. Miltä tuo esitys sinussa tuntui? Se tuntui raaalta, kiireelliseltä ja syvästi inhimilliseltä. Oliko matkalla yllättäviä haasteita? Junalakot ja äkillinen sää pakottivat viime hetken muutoksiin. Miten selviydyit noista häiriöistä? Pysyin rauhallisena, muokkasin suunnitelmia ja pyysin apua tarvittaessa. Muuttiko jokin kohtaaminen pitkän aikavälin näkemystäsi? Keskustelu vanhemman käsityöläisen kanssa opetti minulle kärsivällisyyttä ja taitoa. Miten dokumentoit matkan? Kirjoitin lyhyitä pohdintoja ja otin huolellisia valokuvia. Oletko koskaan tuntenut oloasi turvattomaksi matkustaessasi yksin? Kerran, ruuhkaisilla markkinoilla, mutta paikalliset myyjät puuttuivat asiaan ystävällisesti. Miten se auttoi sinua luottamaan vieraisiin ihmisiin uudelleen? Heidän suojeluksensa palautti uskoni ihmisten hyvyyteen. Saitko matkan varrella kestäviä ystävyyssuhteita? Solmin useita syviä ystävyyssuhteita, jotka jatkuvat edelleen. Miten matkustaminen on vaikuttanut kielitaitoosi? Uppoutuminen keskusteluun ja kuuntelutaitoihini parani. Toitko kotiin joitakin perinteitä? Aloin valmistaa täginejä ja vetää pieniä musiikki-iltoja. Miten nuo perinteet vaikuttivat sosiaaliseen elämääsi?
He syvensivät ystävyyssuhteita ja herättivät uutta kulttuurillista uteliaisuutta. Oliko budjetti rajoitteena matkan aikana? Budjetoin tiukasti, mutta sallin silti satunnaisia tuhlauksia erityisiin hetkiin. Käytitkö matkasovelluksia vai paperioppaita? Käytin molempien yhdistelmää tasapainottaakseni aitouden ja kätevyyden. Miten paikallinen liikenne pärjäsi eri maiden välillä? Portugalilla oli tehokkaat junat, Marokko tarvitsi joustavia takseja ja Espanja tarjosi luotettavaa suurnopeusjunaa. Oletko kokenut kulttuurisokin missään? Tunsin pieniä hämmennyksen hetkiä, sitten iloitsin oppimisesta. Mitä eettisiä valintoja harkitsit matkailijana? Kunnioitin paikallisia tapoja, tuin paikallisia yrityksiä ja välttelin hyväksikäyttömatkoja. Kohtasitko vieraana kiistanalaisia hetkiä? Näin keskusteluja turistien käyttäytymisestä, joka vahingoittaa asuinalueita. Miten itse henkilökohtaisesti reagoit näihin keskusteluihin? Muokkasin valintojani ja edistin vastuullista matkustamista vertaisteni keskuudessa. Mikä aistimuisti palaa elävimmin? Merisuolan, maustemarkkinoiden ja lämpimän leivän tuoksu aamunkoitteessa. Kyseenalaistatko koskaan päätöstäsi matkustaa? Vain lyhyesti vaikeina hetkinä, sitten kiitollisuus palasi nopeasti. Miten matkaa vaikutti luovuuteesi? Se avasi uusia ideoita ja syvemmän halun tarinankerrontaan. Opitko käytännön matkustustaitoja tuolla matkalla? Opin navigointia, kunnioittavaa neuvottelua ja hätäsuunnittelua. Mikä virhe opetti sinulle eniten? Pienen laukun kadottaminen opetti minulle dokumenttien ja varmuuskopioiden kopioinnin. Oletko koskaan kokenut kulttuurivirhettä? Kerran luin väärin sosiaalisen vihjeen ja pyysin vilpittömästi anteeksi. Miten anteeksipyyntö muutti vuorovaikutusta? Nöyryys muutti kiusallisuuden vastavuoroiseksi oppimiseksi. Säilytitkö matkamuistoja siltä reissulta? Säilytin muutamia itse tehtyjä esineitä ja paljon valokuvia. Millä matkamuistolla on syvin merkitys? Käsityöläisen antama pieni kudottu kangas, johon on liitetty tarina. Miten jaat matkakertomuksiasi muiden kanssa? Kerron lyhyitä, eloisia tarinoita ja esitän kysymyksiä kontekstin opettamiseksi. Vaikuttiko matka uraasi tai opintoihisi? Se inspiroi tutkimusta kulttuurin säilyttämisestä ja käsityöläistalouksista. Suosittelisitko vastaavaa matkaa englannin kielen oppijoille? Kyllä, koska matkustaminen tarjoaa elävää kieltä ja kulttuurista kontekstia. Miten selvisit yksinäisyyden hetkistä? Kirjoitin kirjeitä, soitin kotiin ja otin vastaan kutsuja illalliselle muiden kanssa. Oletko koskaan tuntenut, että matkustaminen on ylellisyyttä, jota et voi perustella? Mietin vaihtoehtoiskustannuksia, mutta opetukset osoittautuivat korvaamattomiksi. Miten paikalliset festivaalit muovasivat muistojasi? Festivaalit paljastivat yhteisöllisiä arvoja ja loivat unohtumattomia rytmejä. Kuvasitko joka paikan, jossa kävit? Kuvasin valikoidusti pysyäkseni läsnä joissakin hetkissä. Miten muistot tuosta matkasta ovat kehittyneet ajan myötä? Se on kasvanut täyteläisemmäksi ja merkityksellisemmäksi jokaisen uudelleenkerronnan myötä. Minkä kiistanalaisen havainnon teit matkailusta?
Suosittu matkailu voi pyyhkäistä pois paikallisen elämän, jos sitä ei hoideta huolellisesti. Miten matkailijoiden tulisi suhtautua tähän huoleen? Matkusta vastuullisesti, kuuntele paikallisia ääniä ja tue kestäviä käytäntöjä. Minkä viimeisen opetuksen matka opetti sinulle? Avoimuus, nöyryys ja rohkeus olla utelias ovat matkustamisen välttämättömyyksiä. Mieleenpainuvin matkani oli yksi kaupunki, joka muutti oletukseni. Mikä kaupunki muutti oletuksiasi niin syvällisesti? Se oli kaupunki, joka yhdisti muinaisia katuja ja raivoisaa modernia taidetta. Miten taide vaikutti käsitykseesi kaupungista? Taide haastoi narratiiveja ja vaati aktiivista osallistumista. Tapasitko siellä ihmisiä, jotka muuttivat maailmankuvaasi? Tapasin nuoria aktivisteja, vanhempia käsityöläisiä ja matkailijoita, jotka väittelivät äänekkäästi. Olivatko nuo keskustelut kunnioittavia vai kiivaita? He olivat usein kiihkeitä, mutta rehellisiä ja valaisevia. Tuntuiko kaupunki jossain vaiheessa vaaralliselta? Toisinaan luova energia kuitenkin peittosi pelon. Minkä kulttuurisen ristiriidan huomasit selkeimmin? Rikkaus ja köyhyys elivät rinnakkain samojen kortteleiden sisällä. Miten tuo ristiriita vaikutti keskusteluihinne? Se pakotti avoimeen keskusteluun eriarvoisuudesta ja vastuusta. Muutitko mitään tapoja palattuasi matkalta? Aloin tukea paikallisia käsityöläisiä ja tehdä vapaaehtoistyötä kulttuurin hyväksi. Onko matkustamisesta tullut sinulle nyt arkipäivää? Suunnittelen matkoja tarkoituksella oppiakseni, en vain nähdäkseni.